Arvoisa herra puheenjohtaja, olin elinkeinovaliokunnan jäsenenä käsittelemässä 22. tammikuuta 2014 tätä jäsenehdotusta suuremman huomion kiinnittämisestä työntekijöiden oikeuksiin. Valiokunnan jäsenet olivat yhtä mieltä siitä, että jäsenehdotuksessa kuvatut ongelmat ovat todellisia, mutta katson, että jäsenehdotuksen muotoilu ja lähtökohta eivät mahdollista minun olevan sen takana. En siis kiistä, etteikö huonoa työnantajakulttuuria olisi olemassa, mutta en hyväksy myöskään muotoilua, jossa saa sen käsityksen, että kyseinen huono työnantajakulttuuri on yleistä. Ei voida yleisesti syyllistää sitä osaa pohjoismaista yhteiskuntaa, eli yrityksiä ja yrittäjiä, jotka käytännössä mahdollistavat pohjoismaisen hyvinvointiyhteiskunnan olemassaolon. Pohjoismaiset yritykset eivät siis ole uhka, vaan tuki ja todellinen uhka meidän pohjoismaiselle elämänmuodolle ja täällä tehtävälle työlle, siis hyvinvoinnillemme, tulee sellaisista talousalueista, joiden alueiden yrityksissä ei kannata samaa yhteiskunnallista kuormaa kuin meidän pohjoismaisissa yrityksissä. Meidän ei siis kannata vihata yrityksiämme, vaan pyrkiä globaaliin vaikuttamiseen reilusta työnantajakulttuurista. Tässä yhteydessä haluan huomauttaa, että tänä vuonna järjestetään 2 suurehkoa työmarkkina-alan konferenssia, joissa voidaan käsitellä jäsenehdotuksessa mainittuja kysymyksiä. Arvoisa puheenjohtaja, edellisen perusteella kannatan elinkeinovaliokunnan ehdotusta, että Pohjoismaiden neuvosto ei hyväksy toimenpiteisiin koskien jäsenehdotusta suuremman huomion kiinnittämistä työntekijän oikeuksiin.